Morjesta. Kysytte kysymyksiä, mä laitan tässä muutamia vastaukset, laitoin kysymykset ylös. Ensin muutama avantoaiheinen, niin kuin olettaa saattaa. Ensimmäisenä, miksi mä pidän käsiä aina ylhäällä, kun mä oon avannossa? 2000-luvun alkupuolella paleltuin pahasti sormeni, osa jopa kolmannen asteen paleltumisvammoja, ja sen jälkeen mun kädet on ollut erittäin herkät kylmälle, ja yritän tuolla avannossakin niitä vähän suojella. Joskus, jos vetää pitempään, niin voi olla, että tunninkin verran valkoisena kädet, niin se ei palvele asiaa. Ja toinen kysymys, että kuinka pitkään mä yleensä oon avannossa, niin mulla ei ole enää sellaista, että kuinka pitkään ja lasken sekunteja tai lasken minuutteja. Nuorempana kyllä tein, mä oon tällä hetkellä 10-11 vuotta tehnyt kylmäaltistusta, mutta ei se ole enää mikään juttu. Että silleen, mulla on tärkeämpää se, että mä säännöllisesti joka päivä pääsen pulahtaan. Aina päivän fiiliksen mukaan. Joku päivä on pitempää, joku päivä on lyhyempää. Ihan täysin fiiliksen mukaan. Ei sekunteja, ei minuutteja, säännöllisyyttä. Sitten kysymys, että miten pääsee tässä alkuun tässä kylmähommassa, jos varsinkin kysyjä sanoo, että kun ei pysty menemään. Mä aina suosittelen, että aloita pienestä. Aloita vaikka kylmillä suihkulla, pikkuhiljaa aloita jaloista, pikkuhiljaa siirry ylöspäin, niin kyllä se siitä lähtee rullaamaan. Ei kannata tehdä liian vaikeaa tai liian isoa tavoitetta siitä, vaan ottaa pienen askeleen, niin sillä pääsee mun mielestä äärimmäisen pitkälle. Ikä 39. Mentoroinko? Kyllä. En hirveästi huutele siitä ja tälläkin hetkellä mulla on vaan yksi kaveri, kenen kanssa säännöllisesti mentoroin, mutta aina sille on tilaa, varsinkin nykyaikana. Meneekö jalka pään taakse? En ole ihan varma. Ei mene. Jätetään se siihen. Missä näen itteni vuoden päästä? Mä näen itteni vuoden päästä semmoisessa tilassa, että mulla on hyvin paljon enemmän omia resursseja, missä mä voin toteuttaa esimerkiksi tapahtumia. Ja se tarkoittaa ehkä omaa keskusta. We'll see what happens. Jäätyykö pallit avannossa? Jäätyy. Täällä oli joku myös, tässä oli kaksi vähän isompaa kysymystä. Ensimmäinen oli, että on vähän jumissa siinä omassa elämässä, vaikka kaikki on ihan hyvin. Mistä lähtee liikenteeseen? Mun ensimmäinen suositus aina on se, että ei jää yksin. Meillä on liian iso tarve monesti ratkaista itse niitä ongelmia. Sen takia mä kannustan aina siihen, että löydä apua, löydä oikeasti ihmisiä. Ihan jo pelkästään se, että joku kuuntelee sua ja niitä sun haasteita, voi auttaa siinä sun etenemisessä. Ei kannata jäädä tähän yksin luuppaamiseen, siinä menee loppuelämä. Ja viimeisenä kysymyksenä, mistä tulee miehen valloittamisen tarve jopa parisuhteessa, eli halutaan valloittaa toisia naisia siellä jatkuvasti. Tämä on niin iso kysymys, että mä en tässä pysty siihen kokonaisuudessaan vastaamaan, mutta tämmöinen yksi kulma heitän kuitenkin siihen, että monesti meidän oma tarpeemme ei tule välttämättä siinä ykkösparisuhteessa tai siinä ykkösihmissuhteessa täytettyä, niinpä me elämme tietynlaisessa vajareissa ja sit me haikaillaan sitä vajaria toisten perään. Ja mitä me usein jätetään tekemättä on se, että me keskusteltaisiin avoimesti, rehellisesti siitä, että mitä me todellisuudessa kaivataan. Monesti me ei uskalleta kommunikoida näitä ja sen takia me jätetään ne sanomatta ja pistetään se omiin fantasioihin johonkin ulkopuolelle. Ja totta kai tämä on niin iso aihe, että tässä voi olla monta muutakin kulmaa, mutta tämä on semmoinen yksi, minkä mä huomaan aika usein, että me ei olla totuudenmukaisia niissä meidän omissa ihmissuhteissa, me vaietaan ja sitten me projisoidaan ne fantasioiksi ne asiat, mistä me ollaan vähän puutteessa. Kiitos kysymyksistä. Loistavia kysymyksiä tämmöisenä pikatykittelynä. Ei muuta kuin seuraavan kertaan ja kiitos, kun jaksoit kuunnella. Moi.